Teuvo ajoi itse virheellisesti ja ohjeistuksen vastaisesti suoraan kuivaushalliin. Hän, eli Houni, väitti, että minä olen ajanut väärin sinne pesukoneeseen. Jos siellä on ollut tekninen vika, niin eihän ketään olisi saanut päästää koneen sisälle, Teuvo perustelee. Teuvo kertoo asiakaspalvelun pahoitelleen tapahtunutta ja luvanneen viedä asian eteenpäin. Mitään korvausta tapahtuneesta hän ei kuitenkaan ole saanut. En edes uusinta pesua. Et sä varmaan olis päin tuo sinne ajanut sinne. Niin mitä uutta pesua ansaitsekaan, hä? Mitä helvettiä? Sä oot nyt ajanut itepäin helvettiä sinne, et sä varmaan mitään uutta.